Moro! Mä olen Liina-Kaisa Tynkkynen Tampereen yliopistosta. Toimin terveystieteiden yksikössä tutkijatohtorina ja elokuusta alkaen Tampereen yliopiston tutkijakollegiossa tutkijatohtorina. Me on tehty Timon kanssa nyt työnjakoa sillä tavalla, että mun tehtävä on jollain tapaa kuvata yleisellä tasolla näitä kuntien malleja ja sitä, miltä nämä kaksi teemaa, integraatio ja valinnanvapaus, nyt sitten kuntien näkökulmasta näyttää. Ohjelma lupasi alustavia tuloksia, ja niitä nämä todellakin ovat. Eli me on vasta aika hiljattain saatu kasaan tämä koko aineisto, ja meillä ei ole nyt vielä ollut mahdollisuutta tehdä hirveän yksityiskohtaista analyysiä. Teen parhaani kuvatakseni teille jonkun yleisen kuvan. Tämähän on se, minkä takia me nyt ollaan täällä. Eli koko ajan käydään sitä keskustelua, että me halutaan laittaa asiakas ykköseksi, asiakas keskiöön, mutta sitten se, että millä tavalla, niin se näkökulma vaihtelee. Tänään Hesarissa Juha Teperi tähän viittasikin omassa aloituspuheenvuorossaan aamulla, oli kysytty eri puolueiden edustajilta sitä, että mihin tämä sote-uudistus nyt pitäisi seuraavaksi viedä. Nämä kaksi kommenttia meidän tämän aiheen kanssa askaroivilta ministeriltä ei ole ehkä niin selvästi nyt keskenään ristiriidassa kuin ehkä aikaisemmat kommentit, missä esimerkiksi kokoomuksen edustajat on vahvasti korostanut tämän valinnanvapauden merkitystä, ja sitten muut puolueet, etenkin ehkä vasemmistopuolueet, on korostanut sitten taas sitä, että mikä on se integraation rooli. Ja tällä hetkellähän nyt on vähän käynnissä semmoinen hämmennystila, koska sote-uudistukselle kävi miten kävi, että mikä on niin kuin näiden kahden teeman rooli nyt sit siinä, miten näitä palveluita pitäisi lähteä organisoimaan. Toinen juttu Hesarista aikaisemmin maaliskuussa. Eli Hesari aika isosti uutisoi sitä, että vain joka toinen pääkaupunkiseudulla asuva ihminen käyttää terveyspalveluja terveyskeskuksissa. Tähän tarkoittaa siis sitä, että, ja mikä meidän kunnissakin tulee tosi vahvasti esille, on se, että terveysasemien asiakaskunta on viimeisen 20 vuoden aikana muuttunut todella paljon niin sanotusti raskaammaksi. Eli ihmiset, jotka käyttävät terveyskeskuksen palveluita, ovat niitä, joilla potentiaalisesti on paljon erilaisia ongelmia ja myös paljon erilaisia palvelutarpeita. Mistä tämä johtuu? Yksi syy on todennäköisesti se, että ihmiset on alkaneet ottaa entistä enemmän yksityisiä vakuutuksia. Eli tämmöistä niin sanottua top-upia sen peruspalvelupaketin päälle, mitä meidän julkinen palvelujärjestelmä jollain tapaa tai eri tavoin meille tarjoaa. Karsten Brambeck aika hyvin joskus sanoi, että Suomi on aina se kaikista ongelmallisin tapaus. Eli meillä on hyvin paljon erilaisia tapoja myös julkisella puolella järjestää niitä palveluja, ja tämä on nyt vielä sitten semmoinen oma lisänsä. Tämähän on aiheuttanut sen, että isoissa kaupungeissa, etenkin isoissa kaupungeissa, isolla osalla lapsista on sairausvakuutus, ja näin esimerkiksi just nämä korvatulehduspotilaat ja sen tyyppinen massa saattaa jossain paikassa jäädä terveysasemilta kokonaan pois. Toinen syy on sitten tämä työterveyshuolto, joka aika usein sitten unohtuu ehkä osin poliittisista syistä näistä keskusteluista. Eli suuri osa työssä käyvistä ihmisistä käyttää työterveyshuollon palveluja, ja työterveyshuolto on viime vuosina, ainakin jos katsotaan kustannuksia, niin muuttunut entistä kattavammaksi. Eli ihmiset saavat työterveyshuollon kautta entistä enemmän palveluja. Eli jos me katsotaan kontekstia, missä me nyt terveydenhuoltolain näkökulmasta puhutaan valinnanvapaudesta, niin sehän on konteksti, jossa valinnanvapaus on tuotu nyt siihen niille ihmisille, jotka potentiaalisesti tarvitsevat hirveästi erilaisia palveluja. Ja nyt kun me puhutaan valinnanvapaudesta, niin me puhutaan yleensä vain terveyspalvelujen valinnasta. Eli sitten se myös se valinnan kohde koskee nyt vain yhtä palvelua, ei semmoista laajempaa valikoimaa. Ja kuten Timo jo viittasi siihen, niin tämä valinnanvapaus itsessään, sehän ei missään nimessä ole mikään uusi ilmiö Suomessa. Meillähän on ollut sairausvakuutus niin kuin 60-luvulta asti, ja
ihmisillä, jos on ollut rahaa ja halua, niin on ollut mahdollista mennä yksityiselle puolelle. Aikaisemmin itse asiassa ne omavastuut ei ole edes ollut niin suuret, mitä ne tällä hetkellä on. Eli valinnanvapautta on ollut tässä järjestelmässä koko ajan. No, johtuen sit siitä, että asiakaskunta kunnissa on niin kuin viimeisten vuosien aikana varmaan enenevässä määrin muuttunut. Kuntien edustajat voisivat kommentoida, että kuinka dramaattista tämä on, mutta tämä on se, mikä sieltä haastatteluista nousee. Kunnat on lähtenyt nyt sit kehittämään omia palvelujaan aika selkeästikin siihen suuntaan, että sitä painopistettä pitäisi viedä entistä enemmän sinne pitkäaikaissairaiden hoitoon. Mutta se, miten kunnat tekee tämän, niin se on hirveän niin kuin eri tasosta. Toiset kunnat on katsonut sitä, niin kuin Lahti ja Hämeenlinna, niin etenkin Lahti. Niin Lahti on lähtenyt tosi isosti panostamaan siihen, että se pitkäaikaissairaiden hoito keskitetään ja pitkäaikaissairaalle pyritään jotenkin sinne pyritään pistämään entistä enemmän resursseja. Ja sitten ihmiset, jotka käyttää terveysasemia vain satunnaisesti, niin pystyttäisiin jotenkin hoitamaan ehkä kevyemmällä palveluvalikoimalla. Eli Lahdessa esimerkiksi on tehty niin, että kaikki tietyt kriteerit täyttävät potilaat keskitetään pääterveysasemalle ja he käyttävät pääterveysaseman palveluja. Ja heidät listataan sinne. Ja sitten kaikki muut palvelujen käyttäjät voivat käyttää sitten 3 lähiklinikkaa Lahden kaupungin alueella. Hämeenlinna on lähtenyt taas tekemään tätä niin, että pääterveysasemalla, mä en muista nyt mikä sen nimi on, mutta meillä on onneksi Hämeenlinnan kaupungin edustaja täällä sitten kommentoimassa, niin pääterveysasemalla on niin sanottu kanavamalli. Eli toisesta ovesta menevät sisään ne, jotka ovat täyttävät tietyt kriteerit ja ovat motivoituneita omaan hoitoonsa ja heille pyritään tarjoamaan tämmöinen kattava palvelupaketti. Ja toisesta ovesta menevät sitten sisään ne, jotka käyttävät terveysasemaa satunnaisemmin. Ja sitten Hämeenlinnan kaupungin alueella on myös muita terveysasemia, joissa sitten tämä pitkäaikaissairaiden hoito on organisoitu jollain tapaa tätä kanavamallia hyödyntäen käsittääkseni, mutta ei niin systemaattisesti. Tampere ja Espoo on taas lähtenyt ehkä enemmän tähän markkinalähtöiseen suuntaan siinä mielessä, että heillä ei toisaalta korostu se valinnanvapaus mitenkään merkittävästi, mutta he on selvästi omassa kunnan tasoisessa strategiassaan painottavat tätä monituottajuutta ja toisaalta jonkunlaista vertailua myös yksityisten ja julkisten palveluntuottajien välillä. No mitä asiakas sitten valitsee valitessaan sitä terveysasemaa, kun nämä kunnat kuitenkin näiden palvelustrategioittensa osalta eroaa toisistaan aika paljon? Terveydenhuoltolakihan ei määrittele mitenkään eksplisiittisesti sitä, että mitä tarkoitetaan terveysasemalla. Se määrittelee vain sen, että mitä palveluita kunnan on terveyskeskuksessaan tuotettava. Jolloin se on johtanut sit siihen, että yhdellä terveysasemalla voikin olla niin kuin täyden palvelun paketti, niin kuin esimerkiksi Tampereen Tipotiellä, joka on uusi terveysasema, niin sinne on pyritty keskittämään hyvin kattavasti erilaisia palveluja. Paitsi sitten esimerkiksi laboratoriopalvelut, jotka Tampereella on sitten erillisen firman tuottamia, ja ne on sitten ihan ympäri kaupunkia, missä lystäävät. Jotkut terveysasemat ovat sitten taas sellaisia, että siellä on vain hoitaja ja lääkäri esimerkiksi. Ei esimerkiksi psykologeja, fysioterapeutteja, sen sellaisia. Eli näistä kuntien haastatteluista aika hyvin nousee esille se, että terveysasemat kunnan sisällä ja etenkin kuntien välillä niin kuin eroavat toisistaan hyvin paljon. Ja nyt kun mietitään sit sitä valinnanvapautta siitä näkökulmasta, että jos ihminen ehkä hiukan puutteellisin tiedoin sit siitä, että mitä se terveysasema tarkoittaa, niin vaihtaa asemaa kunnan sisällä tai kuntien välillä, niin ainakin kuntien näkökulmasta tämä kuntien välinen vaihto saattaa olla vähän ongelmallinen siinä mielessä, että ihmisten voi olla hankala hahmottaa sitä, mitkä palvelut sitten siirtyvät sinne toiseen kuntaan.
Eli kunnissa, useammassa kunnassa kuvattiin sellaisia tilanteita, että joku oli halunnut vaihtaa terveysasemapalvelunsa, mutta ei ollut ymmärtänyt sit sitä, että samalla esimerkiksi neuvolat ja hammashoito ja sen sellaiset palvelut siirtyvät myös sinne toiseen kuntaan. No sit yksi sellainen, mikä nousi kunnissa hyvin vahvasti ja mistä Timo aikoo puhua kohta, on tämä henkilöstön välinen työnjako. Eli useammassa kunnassa tuli myös kritiikkiä, mutta pohdintaa siitä, että valinnanvapaus, heidän ajatuksensa valinnanvapaudesta on se, että kun siitä keskustellaan, niin se tarkoittaa yhtä kuin sitä lääkärin vastaanottoa. Mutta tällä hetkellä, kun me puhutaan palvelusta, niin itse asiassa kunnat tarkoittavat palvelulla hyvin paljon myös muuta kuin pelkkää lääkärin vastaanottoa. Eli siellä on niin kun lähtien nettipalveluista puheluun, hoitajavastaanottoon, lääkärin vastaanottoon, ryhmävastaanottoon tai sitten tällaiseen niin kuin ryhmätoimintaan. Eli se palvelu ei ole enää sitä, että ihminen menee lääkärin vastaanotolle, vaan itse asiassa aika paljon pitää tapahtua monessakin kunnassa, jotta se ihminen sinne lääkärille asti pääsee. Eli lääkäri on muuttunut toisissa kunnissa enemmän ja toisissa vähemmän, enemmän sellaiseksi konsultiksi, joka ottaa kantaa siihen lääketieteelliseen ongelmaan, ja sitten hoitaja on se, joka vastaa sen hoidon koordinoinnista ja enemminkin kommunikoi sen potilaan kanssa. Eli kun me puhutaan terveysasemasta, niin me puhutaan itse asiassa samalla termillä aika monesta eri asiasta. Eli niin kun aina ei ihan tiedetä, että millaisesta omenasta puhutaan. Se on ehkä sellainen asia, mikä me voidaan ottaa opiksi tässä kohtaa ja ruveta miettimään, jos puhutaan valinnanvapaudesta tai integraatiosta, niin yksi voisi olla miettiä näitä erilaisia mahdollisuuksia, niin kuin se valinnan, tai valinnan kohteita on hyvin paljon. Oho, tuo lukee valinnan merkitys tuolla. Valinnan merkitys toiminnan on ylärivi. No se, mikä kunnissa näkyy, on se, että tämä valinnanvapauden merkitys toiminnan suunnittelun kannalta on aika pieni. Mitä aikaisemmin on tehty tutkimuksia, niin valinnanvapaus on joissain määrin näyttäytyy, tai silloin kun valinnanvapautta ja sitä sen laajentamista niin tavallaan kuntien väliseen vaihtoon vasta suunniteltiin, tai se ei ollut vielä toteutunut, niin kunnat silloin aika varovasti, mutta kuitenkin toivat esille, että esimerkiksi yksi syy näiden ulkoistusten taustalla on se, että he haluavat tarjota asukkaille mahdollisuuden valita yksityisten ja julkisten palveluntuottajien välillä, ainakin jollain tasolla. Ja sitten toisaalta nämä ulkoistukset on niin kuin osittain vaikuttavat siihen toiminnan kehittämiseen, mutta että tämä valinnanvapaus ei ehkä niinkään. Ja nämä kunnat ei itse asiassa ehkä ihan hirveästi ole lähtenyt miettimään sitä, että miten tämä valinnanvapaus nyt tähän meidän toimintaan vaikuttaa, koska ihmiset ei ole siinä määrin edes käyttänyt sitä mahdollisuutta valita. Ja sitten se, että kunnilla olisi hirveästi tällaisia työkaluja siihen, että ihmiset voisivat tehdä niitä valintoja, niin sekin on aina aika lapsen kengissä. Jo ihan se, että suurimmassa osassa kunnista niin porukka roudaa paperia ensin yhdelle terveysasemalle ja sitten toiselle. Oulu on käsittääkseni nyt jollain tapaa muuttanut sitä sähköiseksi, sitä terveysaseman vaihtoa. Mutta käytännössä se on hyvin niin kuin vaikeaa, niin kuin ihan jo se vaihtaminen käytännössä, mutta sitten myös se tieto, mitä sen valinnan tueksi ihmisille on olemassa, niin se, kuten me varmaan kaikki hyvin myös tiedetään, niin sitä ei ihan hirveästi hyödynnettävää tietoa ole. Tämä ei ole suinkaan suomalainen ongelma, vaan tämä on ongelma ihan niin kuin kaikissa, esimerkiksi monissa Pohjoismaissa, kuten aamulla kuultiin. No sitten meillä on tiettyjä asiakasryhmiä, joilla käytännössä ei ole mahdollisuutta valita. Eli vaikka, tai siis toki kotihoidon asiakkailla on mahdollisuus valita, mutta kyllä kunnista niin kuin aika vahvasti tulee niitä kommentteja, että jos kotihoidon asiakas haluaisi valita, niin he kyllä yrittävät tehdä kaikkeensa, ettei hän vaihtaisi. Ja se on varmaan tämän ihmisen hoidon kannalta ihan oikeasti parempi vaihtoehto.
mä en lainkaan kritisoi sitä, mutta että kun puhutaan valinnanvapaudesta ja se on laissa määritetty oikeus, niin tietysti sitten se, että on tiettyjä asiakasryhmiä, joille se ei välttämättä ole käytännössä mahdollista, mutta ei ehkä myöskään mielekästä, niin voi olla syytä nostaa esille. Kaiken kaikkiaan tämä valinnanvapauden laajentuminen esimerkiksi niin sanottuun Ruotsin malliin, eli että se olisi hyvin tämmöinen liberaali valinta, ja toisaalta siinä mielessä liberaali myös, että yksityiset palveluntuottajat voisivat tulla sinne mukaan, niin on vähän ristiriitainen monestakin syystä. Yksi on se, tai yksi semmoinen vahva ajatus on se, että kyllähän tämä palvelujärjestelmä vaatisi aivan fundamentaalista uudistamista monella tapaa, jotta tämmöinen niin kuin suuri valinnanvapausreformi voitaisiin toteuttaa. Toisaalta ajatellaan, että ei se ehkä ole niin kuin huono asia, mutta että se edellyttäisi niin kuin suurta sekä mentaalista että käytännöllistä muutosta meidän palvelujärjestelmässä. Ja sitten ehkä se tärkein, eli kunnissa ei missään mielessä jotenkin nähdä tätä valinnanvapautta nyt niin kuin ratkaisuksi siihen, niihin ongelmiin, mitä nykyisessä perusterveydenhuollossa on. Eli siihen, että siellä on ihmisiä, joilla on näitä paljon palvelutarpeita ja monimutkaisia ongelmia. Valinnanvapaus ei ole siihen ratkaisu, ja sen takia siellä kunnissakin käydään ehkä aika ristiriitaista tai niin kuin tämmöistä skitsofreenista keskustelua siinä mielessä, että toisaalta potilas voisi tehdä sitä ja tätä, ja toisaalta hän voisi tehdä tätä, mikä on heille parasta. Ja me ollaan edelleen tässä tilanteessa, eli myös kunnissa mietitään tällä hetkellä kuumeisesti, että mikä olisi se oikea tapa järjestää nämä palvelut asiakkaille. Toivottavasti saadaan hyvää keskustelua tästä aikaiseksi. Kiitos. Kiitos.